Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 29. päivä huhtikuuta vuonna 2021. Mun nimi on Tuomas Peltomäki ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa ilman maskeja, koska we can. Rokotteiden ja heikentyneen koronavirustilanteen ja, jos saan sanoa, pääministeri Sanna Marinin hallituksen johtajiston antavan esimerkin myötä, koska he tänään pitivät tiedotustilaisuuden, jossa olivat hyvin liki toisiaan ilman maskia, niin mekin uskaltaudumme täällä olemaan ilman maskia. Ja meillä tarkoitan tällä kertaa Helsingin Sanomien politiikan toimittaja Marko Junkkari. Hei Marko. No vai. Ja koska Maria meni jonnekin juttukeikalle jonnekin syvälle maaseudulle, näin se taisi olla, ehkä, en ole ihan varma, niin meillä on ilo ja kunnia kutsua ja pyytää ja saada vieraaksemme talouden ja politiikan toimittaja Teemun. Teemu, sä olet ollut nyt hyvin paljon tekemisissä. Mä en varmaan kenenkään yksityisyyttä loukkaa, jos mä sanon, että sun esimiehes tänään sanoi, että sun on pakko pitää lepoa, koska sä oot tehnyt hallitustyöskentelyä niin paljon, että se on melkein laitonta. Oliko oikein kuvailtu? No, ei missään nimessä, eihän täällä lakeja rikota. Mutta sanotaan, että aika lähellä. Aika tiiviisti ollaan oltu tekemisissä tämän maan hallituksen kanssa. Myös mä käännän sun mikrofonia. Niin, tämä on mahtavaa, miten on syntynyt tämmöinen uusi niin kuin myyttinen käsite journalismiin kuin Teemut, eli Teemu Muhonen ja Teemu Luukka, kaksi Hesarin politiikatoimittajaa, jotka niin kuin aika usein tekee niin kuin yhdessä juttuja, ja olette skuupannut aika tiiviisti näitä hallituksen touhuja siellä puoliväliriihessä. Ja Marko, nyt sen pilasit mun jutun, koska mä olisin kysynyt, että koska meillä on kaksi Teemua, niin kumpi sä oot niistä? Sä oot se nuorempi. Joo, eli Muhonen ja Luukka on tuolla taas uutistekimpussa. Just näin. Ja meillähän oli viime vuonna yhteissynttärit 90V. Luukka 60 ja mä 30. Oletteko te syntynyt? On lähimainkaan samana päivinä? No ei ihan, on siinä pari kuukautta. No niin. Tämän viikon podcastissa keskustellaan kahdesta aiheesta, jotka ovat se arvoton näytelmä, jonka keskustapuolue järjesti suomalaisten päämenoksi ja mielen masennukseksi. Juuri kun pääministeri Sanna Marin oli saanut suomalaiset vakuutettua siitä, että politiikka tosiaan on järkevä keino hoitaa yhteisiä asioita, kuten korona ja taloutta, niin ei kuulu jälleen keskustan suunnalta, josta on kehkeytynyt pieni ruma pullistelija, joka, jos sallitte mielikuvan, oksentaa sivukujalla niin äänekkäästi, että sivistyneidenkin ihmisten on pakko vilkaista sinne päin. Musta oli aika huono. Ei, musta oli hyvä. Ja sen lisäksi keskustellaan rytinällä roskakorin reunalle siirtyneestä Euroopan unionin 750 miljardin elvytyspaketista, jonka uhkaa kaataa kaikista Euroopan perustuslakia valvovista elimistä ihmeellisin, nimittäin Suomen eduskunnan perustuslakivaliokunta perustuslakibloggareineen. Ei se sitä kaada. Ei niin, mutta se siirtää sen kohti kaatumisen mahdollisuutta. Vaatimalla 2/3 enemmistöä eduskunnan äänestäessä asiasta. Lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Okei. Keskusta on ollut, lainatakseni erästä suomalaista journalistia taustakeskusteluissa, vitun paljon esillä ollakseen hyvin pieni puolue. Ja se, mitä keskusta on kammennut itsensä otsikoihin sieltä jostain aivan luokan peräriveistä, niin on se, että se järjesti tämmöisen valtavan sirkuksen hallituksen puoliväliriihen yllä. Mun tulkinta, ja tämä on täysin mun hatusta vetäväni tulkinta, mutta mun tulkinta on se, että jokainen suomalainen politiikan toimittaja tiesi alusta alkaen, että tässä ei ole minkäännäköistä aihetta yhtään millekään. Mutta Suomessa on tämmöinen aivan käsittämätön mekanismi, jolla politiikan journalismi vaan raportoi näitä asioita, koska nyt saadaan vähän actionia. Näin. Meneekö sinne päinkään? Mitä olet mieltä tämmöisestä veikkauksesta? No siis kyllähän tuossa riihen alla niin politiikan toimittajat aika paljon ja myös muiden puolueiden poliitikot ja avustajat aika paljon puhuu, että näytelmähän tässä on edessä, että kyllä keskusta tänne hallitukseen jää, että ne järjestää
pari kuukautta ennen kuntavaaleja tällaisen niin kuin shown, että ne pääsee otsikoihin, mutta lopulta ne jää hallitukseen. Ja nyt tietysti näyttää siltä, että näin kävi, mutta kyllä tuossa prosessin aikana oli hetkiä, jolloin ainakin itse uskoin, että keskusta ihan oikeasti voisi jopa lähteäkin hallitukseen. Saanko mä, ja siis te saatte, mä oon nyt haukkua sekä tavallaan politiikan toimittaja, mukaan lukien te, mutta enää pahalla, mutta siis jos, ja sä sanot Teemo, että sullakin kävi mielessä, että tämä voisi olla totta, jos leikitään, että keskustan uhkaukset tai se, niin kuin, se ajatus, mikä varsinkin mediassa esitettiin, että keskusta on nyt lähdössä hallituksesta, niin eikö siinä tapauksessa se oikeutettu otsikointi olisi jotain tyyliin, että keskusta aikoo luopua maakuntauudistuksesta, keskusta aikoo kaataa sosiaali- ja terveyspaketin jälleen kerran sen takia, että joku muutama kymmenen hikistä miljoonaa saadaan jollakin turveurpoille. Pelkästään se, että jos se olisi totta, jos toimittajat uskoisivat siihen, että keskusta aikoo kaataa keskellä koronaa tämän hallituksen, joka on tekemässä sote-uudistusta, joka on tekemässä maakuntauudistusta, joka on myös neuvotellut jo turvejemmareille miljoonia, niin jos itsensä kunnioittava politiikan toimittaja uskoisi tämän olevan totta, niin sehän kirjoittaisi välittömästi otsikon, että keskusta aikoo luopua kaikista näistä what the hell is going on, eikö? Joten koska tämmöisiä otsikoita ei nähty Suomessa ainuttakaan, niin sen takia mä epäilen, että kukaan ei tosissaan ikinä missään vaiheessa uskon, että keskusta on lähdössä hallituksesta. No niin, blast us over. Kumpi? Vastaanko mä ekaksi? No joo, siis todella rasittavaa oli kuunnella tota. No niin. Se ei pidä millään tavalla paikkaansa, paitsi ehkä paikoin. Mutta siis mun mielestä tämä meni niin, että siis tavallaan etukäteen tiedettiin, ja sitä nyt ei ollut mitenkään vaikea päätellä, kun Annika Saarikko suoraan väläytteli Kotimaa-lehden haastattelussa, että keskusta saattaa lähteä hallituksesta, ja nyt on tosi paikka kyseessä, ja tästä on niin kuin viikkokausia puhuttu, että keskusta meinaa niin kuin, keskusta lähtee niin kuin tiukalla asenteella tähän puoliväliriiheen, ja puoliväliriihi on siis vaalikauden puolivälissä tehtävä tämmöinen, se on ihan hallitusohjelmaa. Sanna Marinin hallitusohjelmassa lukee, että puoliväliriihessä tarkastellaan asioita. Hallitus kokoontuu yhteen ja tarkastelee asioita eteen ja taaksepäin. Ja tiedettiin, että tästä tulee merkittävä ja tiedettiin, että keskusta aikoo vaatia niin kuin kaikenlaista uutta ja uudenlaista tiukkuutta ja näin edespäin. Mutta sitten niin kuin, mä en tiedä, johtuuko se siitä, että se on tosiaan tämä tämmöinen vanha venäläinen kansansattu Pekka ja Susi, missä se Pekka huutelee sitä sutta ja kun se on viidennen kerran huutanut, niin kyläläiset ei enää jaksa tulla paikalle ja Susi syö sen. Eli kukaan ei ole sitä ottanut sitä kepun puhetta sit kumminkaan ihan tosissaan. Ja sitten niin kuin jotenkin hämmästyttävintä tässä oli se, että niin kuin, kyllähän, että oli tämä uhkaus totta tai ei, mutta se on fakta, minkä tiedän, että tämä kepu oli niinku viikkokausia valmistautunut tähän puoliväliriiheen. Siellä oli ne avustajat istunut ja keskeiset poliitikot ja siellä oli veivattu ja mietitty ja valmistauduttu ja tehty linjauksia. Ja sitten niinku kaikki muut hallituspuolueet, ennen kaikkea Sanna Marin ja SDP tuli niinku takki auki sinne tässä Pekka ja Susi hengessä, että kyllä tämä niinku hoituu vanhalla meiningillä. Ja sitten kepu heittäytyi hankalaksi. Ja sitten mun mielestä Sanna Marin teki jonkinlaisen tämmöisen neuvottelutaktisen virheen, kun se päästi ne sitten, niin kun riihen piti olla viime viikon keskiviikko torstai, ja se semmoinen vanha perinteinen, varsinkin tupopöydästä, AY-pöydästä tuttu metodihan on se, että sitten pannaan kello pois päältä ja istutaan siihen asti, kunnes tulee valmista. Istutaan yö ja vaikka seuraavakin yö, mutta ei lähdetä pois sieltä neuvottelupaikalta. Mutta Marin päästi nämä tyypit vekka. Ja tämä oli sitten ilmeisesti myös keskustan tavallaan tarkoitus, koska ne halusi maksimoida tämän julkisuuden. Niillä oli viime viikonloppuna tämä puoluevaltuuston kokous ja sittenhän se asia lähti ihan uusille kierteille, kun tuli tämä neuvottelutauko. Ja sittenhän, oliko se nyt ekan kerran sitten sunnuntaina, kun ruvettiin puhumaan, että nämä niin kuin todella aivan juntturassa nämä neuvottelut. Ne palasivat sitten sunnuntaina päivällä sinne säätytalolle. Ja kyllä musta lähes kaikissa lehtijutuissa koko ajan vielä silloin sunnuntaina ja ehkä maanantainakin sanottiin, että niin kun tuskin keskusta mihinkään lähtee, eikä sitä niin kun mitenkään sen kummemmin. Niin kun, musta media sinänsä oli tässä koko ajan kielikeskellä suuta, että kukaan ei ihan uskonut. Kaikki edelleen pidetään Pekka ja Susi tarinaa uskottavampana.
Mutta sitten, kuten tämmöisissä neuvotteluissa usein käy, niin sittenhän siinä ei enää jossain vaiheessa, kun tunteet tulee pintaan ja on istuttu liian kauan ja kaikki rupeaa vituttamaan, niin sitten siinä, sit siinä ei enää niin kuin, sitten siinä jollain tavalla niin kuin unohtuu nämä taktiset kysymykset ja maakuntauudistukset ja sotet. Ja näin tässä niin kuin mun ymmärtääkseni myös kävi. Että ei siinä niin kuin se, kyllä se, kun Teemu sanoi, niin kyllä musta se riski, tai riski on ehkä väärä sana, mutta se mahdollisuus, että Kepu lähtee, niin se oli ihan todellinen. Ja kyllä Kepu, tavallaan se Kepun uskottavuutta lisäsi se, että nämä muutkin hallituspuolueet tajusivat, että kyllä ne on ihan tosissaan. Ja kyllä niillä oli myös valmius lähteä. Ja se vaikka se olisi miten tyhmää sen puolueen kannalta ja näyttäisi vastuunpakoilulta kesken koronakriisin ja näin, mutta sitten kun se keittää yli ja homma niin kuin riistäytyy käsistä, niin sitten tavallaan mikä tahansa politiikassa mahdollista. Niin kyllä se lähtö oli ihan todellinen vaihtoehto. Et siinä mielessä tämä ei niin kuin ollut enää näytelmää, vaan kyllä se oli ihan totta. Miksi? Mitä siinä tapahtui, että niin kuin sä sanot Marko, ja siis mä uskon, että näin on, ja sama minkä sanoi Teemu aiemmin, että sunnuntaina sulle tuli semmoinen fiilis, että tässä aidosti oikeasti nyt keskusta voi lähteä. Mä en usko, että näin on, mutta mä uskon, että te ajattelette näin, mutta mikä se on se syy? Miksi tuli sellainen fiilis? Niin se, siis tämähän ei liity sinällään maakuntauudistuksiin tai soteihin. Keskusta on kannatuskriisissä. Ja ne on ymmärtänyt sen viime Juha Sipilän kauden jälkeen, jolloin ne sai paljon tavoitteitaan läpi sekä niin kuin tärkeitä asioita että niin kuin työllisyystavoite onnistui ja kaikkea tällaista. Ja turpaan tuli vaaleissa. Niin ne on niin kuin huomannut sen, että ei ne voi laskeskella vaan taktisesti, että jos me saadaan maakunnat ja vähän rahaa turpeelle, niin sitten meidän kannatus lähtee nousuun. Vaan siellä on, ja keskustan sisällä on iso porukka, joka ajattelee, että se puolue on nyt ikään kuin profiloitunut liikaa vihervasemmiston kylkeen. Ihan näitä sanoja ne itsekin käyttää. Et tavallaan, että niiden kentältä tulee paljon palautetta, että te olette siellä jotain ilmastokiilusilmästä niin hyysäystä tekemässä ja jakamassa velkarahaa vassareille tärkeisiin asioihin, että tulkaa nyt pois sieltä. Ja kun mieliala on tollainen, ja nyt tänä etäaikana ne kansanedustajat istuu koneillaan, ja sitä palautetta tulee sähköpostiin sieltä maakunnista, niin kyllä siinä ihan oikeasti tulee sellainen olo niille, että onkohan ne nyt oikeassa paikassa, että mihin tämä johtaa tämän puolueen kannalta, kuntavaalit on edessä, kuinka pahasti tulee turpaan. Et mulla on sellainen käsitys, että siellä keskustan eduskuntaryhmän sisällä on porukka, joka ennen tätä kehysriihtä ja edelleen on sitä mieltä, että olisi pitänyt lähteä hallituksesta. Ja se ei tosiaan liity yksittäisiin päätöksiin rahaa, vaan se liittyy tällaiseen yleiseen mielikuvaan siitä puolueesta. Ja sitten vielä, jos mä jatkan. Musta niin mahtavaa, kun Teemu on täällä, kun me voidaan tälle puhua, kun tupu ja hupu niin kuin jatkaa toistamme puheita. Ja voisi ajatella niin, että jos keskusta viime kaudella Juha Sipilän johdolla oli tämmöinen Anne Bernerin hallitus, joka teki taksiuudistusta ja tämmöistä kilpailukykysopimusta ja kyykytti köyhää ja kansa lähti kaduille, tai ainakin yhden kerran lähti tuonne Rautateetorille ja oli niin kuin veti kepulaisten sielua riipaavalla tavalla niin kuin oikeistolaista politiikkaa, ja se ei ollut kepulaisista kiva. Ja nythän sitten jo ennen vuoden 2019 vaaleja, siis Kepun vaaliohjelmassa, tai heidän talouslinjauksessaan ennen vaaleja, niin sielläkin ollaan lisäämässä pysyviä menoja yli miljardilla, mitä sitten Antti Rinteen hallitus teki. Siellä ollaan pidentämässä oppivelvollisuutta, siellä ollaan niin kuin holvaamassa sitä rahaa, itse asiassa kaikkiin näihin samoihin asioihin, mitä tämä hallitus sitten teki. Että eihän tämä ole niin kuin mikään punavihreän hallituksen rahan jakelua, vaan Kepu oli ihan samoilla linjoilla. Mutta nyt sitten, se pitää nyt sanoa, että keskustalla tosiaan oli niissä koko ajan se, että työllisyys pitää samaan aikaan nousta. Mutta sitten, jos katsoo sitä, keskustan vaalitulossa oli jotain, mitä 13,7 on tällaista. Mutta keskustan, sitten mentiin niin toiseen laitaan, oli Sipilän Anne Bernerin oikeistolainen, niin nyt mentiin sitten niin vasemmalle. Mutta ei se kannatus ole noussut yhtään. Se kannatus on ollut koko ajan alempana kuin se vaalitulos, ja se on ollut alempana. Siis keskustan viimeisin korkein tämmöinen HS Gallup-tulos on huhtikuulta 2019. Se on koko ajan ollut sen alle. Ja nyt siellä Kepun eduskuntaryhmässä on nähty, että tämä tavallaan vasemmistolainen politiikka ei sitten kumminkaan vetoa heidän äänestäjiinsä, ja nyt on vaalikausi puolivälissä, ja ne rupeaa oikeasti laskemaan, että jos tämä tulos on seuraavissa eduskuntavaaleissa 23, jos se on 11, niin sieltä lähtee taas niin kuin viidennes väestä Pekka, ja aika moni pelkää siellä
kansanedustajapaikkansa puolesta. 13,8 oli keskusta viime eduskuntavaaleissa. Jatka Marko tuosta vielä ja Teemu toki myös. Ne kuntavaalit liittyy tähän oleellisesti siihen, että miten paljon mekastusta keskusta piti itsestään ja oleellisesti siinä, että miten paljon se saa myös läpi. Niin, ja kuntavaaleihin taas sitten keskustan kannalta liittyy perussuomalaiset, jotka ilmeisesti ne uhkaa keskustan, just niitä, missä keskusta on aina ollut niin kuin ykköspuolue, niin siellä on nyt perusta. Onko se näin? En tiedä, siis keskusta on suurimmassa osassa Suomen kuntia ykköspuolue, mutta perussuomalaiset on syönyt heidän kannatustaan niin kuin oikeastaan kaikkialla. Syönyt silleen, että siitä on niin kuin 100% kannatuksesta lähtenyt 4%, vai silleen, että sillä tavalla, että persut on ykköspuolue? Ei nyt tiedetä, kun ei ole vaaleja ollut vielä, mutta siellä, veikkaus. Eihän pienistä kunnista tehdä mitään kannatuskyselyitä, mutta siis ei se niin kuin... Koska fuck them! Mutta siis voi olla. Siis keskusta on niin kuin, Suomessa on 300 kuntaa, niin keskustalla taitaa olla, jostain tuli mieleen, että niillä on 74 kunnassa yksinkertainen enemmistö, eli yli 50% valtuustopaikoista, mikä on aika helvetisti. Ja just näin, että kyllä siis ei tiedetä, kuinka paljon perussuomalaiset tulee nousee, mutta kyllä keskusta ajattelee, että nyt sinne perussuomalaisiin vuotaa heidän kannattajiaan tässä kuntavaalien alla. Ja siihen, mitä teemoja perussuomalaiset pitää esillä, on just tällainen, että nyt kiilusilmainen ilmastopolitiikka ja turve, joka on kuitenkin joillain alueilla tärkeä elinkeino, että se ajetaan alas ja niin kuin maaseudun puolta ei siellä oikeasti kunnolla pidetä, vaan vihreitä kaupunkilaisunelmia toteutetaan Helsingin herrojen kanssa. Joo, mutta siis vielä se, että musta tämä ei ollut niin kuin näytelmä, vaan tämä oli niin kuin tavallaan ennakolta suunniteltu operaatio, ja siinä mielessä tämä ei ollut näytelmä, koska mun mielestä se heidän lähtömahdollisuus oli ihan todellinen. Tämä oli ehkä niin kuin lapasesta lähtenyt performanssi. Ja just yksi olennainen pointti tässä on se, että valtiovarainministerihän on Matti Vanhanen toistaiseksi keskustan vanha valtiomies tai kokenut... Tämän podcastin ystävä. Ja Vanhanen, hän on jäämässä pois, hän on päättämässä poliittisen uransa. Ja tämä on vähän niin kuin sen viimeinen Vanhasen kädenjälki. Ja myös Vanhanen tuli aika kovilla ulostuloilla kehysriihen alla linjaamaan keskustan tavoitteita. Mitä ne oli? Että just, että näihin menokehyksiin pitää palata. Joo, että tämä on tavoite ja tämän esityksen hän on tehnyt. Ja sitten, että työttömyysturvaa on uudistettava tavalla, joka vahvistaa julkista taloutta, mikä tarkoittaa käytännössä, että ansiosidonnaista työttömyysturvaa on jotenkin leikattava. Ja osa keskustalaisistakin vähän säikähti, että nythän Matti on mennyt niin kuin kovat tavoitteet laukoo julkisuuteen. Ja silloin, kun Matti on mennyt näin sanoo, niin sitten se asetelma on sellainen, että on vaikea perääntyä. Ja sitten kävi vielä niin, että sitten kun Matti, Vanhasen Matti ja valtiovarainministeriö, tai kuitenkin kehysneuvottelut, missä neuvotellaan siis seuraavalle julkisen talouden suunnitelmaa seuraavalle 4 vuodelle ja lähivuosien budjettikehyksiä. Tämä on niin kuin valtiovarainministeriön niin kuin ydin. Tämä on se, mitä ne tekee. Tämä on se heidän niin kuin päätyönsä. Ja valtiovarainministeriö, joka tekee aina pohjaesityksen tähän kehysriiheen, ne oli tehnyt pohjaesityksen, ja jonka jälkeen sitten hallituspuolueiden avustajakunta otti punakynän ja sanoi ja heitti tavallaan romukoppaan sen ja lisäsi menoja miljardilla sekä vuodelle 2023, jonka jälkeen sitten Matti Vanhanen heitettiin ulos Säätytalolta, että mies rakentaa taloas. Mä haluan kaikki vaan jauhaa sitä keskustasta niin, että... No itsehän sä haluaisit jauhaa sitä. Minä? Niin. Kuvatuksen väristykset menee selkäpiitä pitkin. Mä pyydän teitä ajattelemaan rakasta pääministeriämme. Miltä tämä näyttää niin kuin hänen kannaltaan? Tai siis mä mietin lähinnä, että olisiko ollut hallituksella jotain järkeä, tai siis jotain mahdollista saada reagoida tai jotenkin estää tämmöinen sekoilu kesken koronahoidon ja muun kaiken tärkeän. Niin olisiko, toimiko tavallaan Marin silleen niin kuin olisi voinut olettaa, tai pystyykö jotenkin hänen kannaltaan ajattelemaan, että miltä tämä näyttää? No, keskustalaisten niin kuin tällainen taustotus politiikan toimittajille ennen tätä kehysriihtä oli nimenomaan se, että Marin on ajanut tämän vaikeaan tilanteeseen. Marin ei ole
että hän on liikaa vaan kuunnellut, mitä Krista Kiuru sanoo, että rajoitetaan sieltä ja rajoitetaan täältä, ja ne on Kristankaa kahdestaan supissu, ja keskustalaiset ei ole päässyt päättämään mistään, ja kaikki on tyytymättömiä, ja Paavo Arhinmäkikin suuttuu, ja että tämä on niin kuin Marinin vika, että tässä vaikeassa tilanteessa ollaan, mikä on niin kuin tietysti ymmärrettävät keskustalaiset tällaista tarinaa kertoo. Mutta se, miten tämä prosessi sitten meni, niin käytännössä nyt kävi ilmi sitten, kun tämä sopu syntyi, että Marin oli asettanut aika selkeät reunaehdot, että mihin hänen puolueensa ja hän voi taipua, ja että keskustan pitää lopulta sitten elää niiden kanssa. Ja niin tässä myös kävi, että se oli välissä sellainen vaihe, että myös demareiden sisällä monet ajatteli, että nyt Marinin pitäisi antaa enemmän periksi näille keskustan vaatimuksille, vaikka tämä työttömyysturvan leikkaaminen. Että muuten keskusta oikeasti lähtee. Mutta Marin vähän niin kuin katsoi sen keskustan bluffin loppuun saakka ja voitti lopulta. Saarikko niin kuin foldas kortit pöydälle ja totesi, että okei, ei siitä leikata työttömyysturvaa, ei tehdä sitä ja tätä, että kyllä me nyt jäädään kuitenkin. Sitä pienenä disclaimerina vielä tähän, että nyt kun tätä torstaina iltapäivällä nauhoitetaan live-lähetyksessä, terve vaan, nämä neuvottelut jatkuu Säätytalolla, että me ei vielä tiedetä sitä lopullista neuvottelutulosta. Tosin Teemut on ansiokkaasti skuupannut sieltä nyt kaiken saatavissa olevan, mutta siitä huolimatta me ei vielä tiedetä sitä lopullista tulosta. Ja kyllähän tämä niin kuin, jotenkin kyllähän tämä keskustatoiminta niin kuin monella tavalla niin kuin ihmetyttää, kun vertaa, kun tämä tuli julkisuuteen, Teemu muun muassa toi sen viime sunnuntaina, eikö milloin se tuli se kompromissiesitys sunnuntaina? Eikö milloin se Marinin kompromissiesitys tuli aikaisemmin jo? Aikaisemmin, se tuli jo keskiviikkona tai torstaina, kyllä, viikko sitten. Ja nyt kumminkin, jos vertaa sitä silloista kompromissiesitystä, mihinkä keskusta tyrmäsi saman tien ja sitten suuttu, kun Marin rupesi puhumaan siitä julkisuudessa ja tätä lopputulosta, niin nämä erothan on aika pieniä. Että tämmöinen niin kuin viikon veivaaminen ei kauheasti kyllä lisäkivaa keskustalle tuottanut, ja sitä herättää sen kysymyksen, että miksi sitten tätä viikkoa väännettiin ja oltiin lähdössä jo hallituksesta. Ja tästä päästään sitten siihen toiseen, että kyllähän tähän liittyy, siis keskustalla oli niin kuin muitakin tavoitteita, että ne halusi päästä siihen vanhan maailman tilanteeseen, jossa on niin kuin kaksi päähallituspuoluetta, SDP ja tässä tapauksessa keskusta, jotka niin kuin tasavertaisina johtavat tätä hallitusta ja päättävät yhdessä, ja pienemmät saa sitten vaan vikistä, ja se on niin kuin hauska tilanne, koska näillä kahdella puolueella ei ole lähellekään, niillä on 71 paikkaa, niillä on eduskunnassa, että ne ei tavallaan, ja jos vaikka vihreät lähtee, niin ja myös käytännössä vasemmistoliitto lähtee, niin silloin tuo hallitus ei voi jatkaa, että ne joutuu ottamaan nämä muut huomioon, mutta keskusta on nyt koettanut rakentaa tämmöistä niin kuin punamulta yhteistyötä Marinin kanssa, että nyt jatkossa sitten keskusta ja Annika Saarikko ja Sanna Marin sopii asiat keskenään ja sitten muut joutuu niin elämään ne. Ja tässähän ne ehkä jollain tavalla onnistuu, ne pystyy luomaan tämmöisen valtakaksikon sinne hallituksen sisälle. Mutta kyllä se sitten isompi ongelma on se, että jos tämän tarkoitus oli ollut tämmöinen puolueen uudelleen brändäys, tämmöisen talonpoikaisen taloudenpidon kannattajana, niin eihän nämä ainakaan tähän mennessä julkisuuteen tulleet tiedot kyllä kerroa tässä niin kuin mikään muutos päinvastoin. Menoja lisätään ja veroja kiristetään. Että se on niin, kuin niin, ja tämä voi, niin kuin, vaikka tämä neuvottelutulos sen tiedon perusteella, mikä meillä tällä hetkellä on, niin näyttää, voisi jopa sanoa, että Marinin selkävoitolta keskustasta, jos nyt vähän kärjistää. Ja tavallaan se monet nyt esimerkiksi Vasemmistoliitossa tuolla kiittelee, että on se Marin kova tyyppi, että se laittoi keskustan nippuun. Että se vaan, niin kuin kaikki muut täällä jo tärisi, niin se vaan veti kylmän viileästi loppuun saakka ja keskusta taipui. Niin tavallaan se voisi nähdä, että tämä on niin kuin voitto Marinille. Mutta toisaalta tämän uuden keskusta SDP-akselin yhteistyön alun kannalta se on myös aika vaikea tilanne, että keskustahan nyt on jo tässä vuorokauden verran niin kuin nöyryytetty lehdistössä. Että niin kuin tällaiseen ne nyt sitten kaiken tuon uhkailun jälkeen taipu. Ja siitä on vaikea, niin kuin, jos keskustan piti olla niin kuin voimannäyttö, niin sitten jos ne ensin julkisesti nöyryytetään, niin siitä on, voi olla, että sen tulevan yhteistyön kannalta tämä ei kuitenkaan ole kovin helppo alku. Joo, ja nythän todennäköistä on, että Matti Vanhanen varmaan hyvin nopeasti tämän Säätytalolta häätämisensä jälkeen, niin mikä syy oli myös se, että Vanhanen on tosiaan luopumassa valtiovarainministerin salkosta, ja kyllähän niin Annika Saarikon on pakko ottaa se nyt hyvin pian, varmaan ihan lähiaikoina. Ja onhan nämä Suomen hallitukset on historiassa
usein, että on Paavo Lipponen ja Iiro Viinanen tai Paavo Lipponen ja Sauli Niinistö, siis pääministeri ja valtiovarainministeri eri puolueista, jotka on se voimakaksikko, jotka sopii kaiken. Niin kyllähän tässä nyt niin kuin ajatus on se, että nyt pääministeri Sanna Marinista ja valtiovarainministeri Annika Saarikosta tulisi tämmöinen kaksikko, mutta saa nähdä, miten käy. Mä muistutan, että keskusta menetti viime vaaleissa 18 paikkaansa. Käsittämisen. Se näyttää niin kuin humoristiselta, toi, kun katsoo viime vaalien noita tuloslukuja. Mun viimeinen kysymys tästä aiheesta on se, että jos nyt keskusta on tätä sekoilusikailua vetänyt ensinnäkin heivannut Antti Rinteen mäkeen, ja sitten nyt tämä spedeily vielä siihen perään, ja sitten ne ottaa pataan kuntavaaleissa kuukauden päästä ihan niin, että tukka lähtee kaikilta päästä, jotka taas vilkaisee noita tulostaulukoita, niin eihän kuka ihme ottaa semmoista puoluetta enää hallituksensa, koska se on täysin, se on semmoinen niin kuin vapaa radikaali, mistä voi tulla mitä tahansa, koska niiden tilanne on niin epätoivoinen. Se on niin kuin ihminen, joka on syvällä tynnyrissä ja sitten se tekee mitä vaan, että se pääsee sieltä pois. Kun mä puoli vuotta sitten, tai yli puoli vuotta sitten, kun Annika Saarikko lähti haastaa Katri Kulmunia keskustan puheenjohtajuudesta, haastattelin häntä sen vaalin alla. Ja silloin Saarikko sanoi, että se, minkä takia hän haastaa Kulmunin, on, että nyt kepu näyttää tällaiselta poukkoilevalta, epäluotettavalta puolueelta. Että ei voi olla koko ajan joku hallituskriisi päällä, ja että kannattajat ei voi, niiden ei pidä joutua joka päivä miettimään, että millä päällä se kepu tänään on. Ja nyt kun katsotaan, mikä tilanne on tällä hetkellä, niin kyllä se nyt aika tuolta samalta meiningiltä sitten kuitenkin nyt Saarikonkin johdolla näyttää, mutta ihan varmasti just tämä, minkä sä nostit esiin, on yksi syistä, minkä takia keskusta jäi tähän hallitukseen. Jos ne olisit vielä tämän hallituksen tästä kaatanut ilman mitään selkeää yhtä syytä, niillähän ei ollut tuolla mitään niin selkeitä vaatimuksia. Turve. Turve. Niin. Mm. Niin et kuka sitten olisi enää heidät ottanut? Kyllä tätäkin joutuu miettimään. Joo, ja onhan toi katsoo tätä keskustan track recordia viimeisen kahden vuoden ajalta. Siitä nyt on vähän yli kaksi vuotta, kun Juha Sipilä kaatoi oman hallituksensa. Sen jälkeen niillä on ollut kolme eri puheenjohtajaa, Sipilä, Kulmuni ja nyt Saarikko. Ne on kaatanut kaverin puheenjohtajan Antti Rinteen. Mm. Kyllä ne kahdessa vuodessa on aiheuttanut aika paljon tuhoa ympärille. Niin, ja nyt uhkas kaataa tämän. Oikeasti viimeinen kysymys vielä tästä. Miksei muut puolueet tee tämmöistä? Jos se on niin kuin ihan selkeästi, niin kuin keskusta isännät siellä pistää sirkuksen päälle täysin suunnitellusti, että nyt tässä on tämä pari viikkoa, kun keväällä, niin silloin pistetään hirveä hässäkkä päälle, että ihmiset muistaa sen vielä kuntavaaleissa ja näin. Miksei muut puolueet tee tämmöistä, vai tekeekö, ja sitten se jotenkin jätetään huomiota? No, Vasemmistoliitolle tämä on paras mahdollinen hallituspohja. Vasemmistoliitto koko ajan. Mä en tarkoita nyt, vaan niin kuin yleensä. Yleensä ottaen, miksei muut puolueet silleen sekoile ja sikaile ja niin kuin tee likaisia temppuja näin. Persut tekee silleen, että ne sanotaan todella törkeätä ja sitten kaikki päivittelee sitä. Keskusta tekee tätä. Muilla ei ole tämmöistä niin kuin niiden silleen leima-asetta, mitä on. Niin kuin nämä viime päivinä tuolla eduskunnan kuppilaskeskustalaiset on naureskellut, että teidän työhän olisi ihan hemmetin tylsää, jos keskustaa ei olisi. Että ei kukaan muu tee tällaista. Niin. Mutta se, että minkä takia, niin en mä tiedä, osaako Marko vastaa siihen. No siis mun mielestä yksi selitys on se, että nyt kun tässä, silloin kun Antti Rinteen hallitus aloitti, niin silloin yritettiin lanseerata tämmöistä niin kuin uusi punamulta käsitettä. Punamulta, se on keskustan ja SDPn hallitus, missä ne on pääpuolueet. Se syntyi silloin 30-luvun lopussa ja se oli niin kuin keskeinen sotien jälkeen, kun saatiin niin kuin tavallaan kansallinen sopu aikaiseksi. Mutta kyllähän se, niin kuin, se niin kuin ihannoiva kuva siitä punamulta hallituksesta, joka on rakentanut suomalaisen hyvinvointivaltion ja on tämmöinen suomalaisen vakaan ulkopolitiikan ja konsensuksen niin kuin kova ydin. Mutta kyllä se todellisuus aina ollut, varsinkin myöhemmin Paavo Väyrysen aikana, sehän oli ihan muuta. Sehän oli pelkkää tappelua. Se oli niin kuin SDPn ja keskustan niin kuin hegemoniasotaa toisiaan vastaan, ja ne kampitti toisiaan niin kuin koko 70- ja 80-luvun ihan tämöllä. Mm. Ja kyllähän tämä on, niin kuin, tämä on jotenkin se keskustan DNAssa. Tämä tahtopolitiikka on tällaista. Mä väitän vielä, että tämä on kaikki ilmentymä Suomen länsimaistumisesta. Missään sivistyneessä länsimaassahan ei ole keskustapuoluetta. Ja
Yksi pointti vielä, mitä Teemu saa varmaan selittää tämän paremmin, mutta siis musta niinku keskustan kuolema on povattu viimeiset 100 vuotta sitä lähtien, kun se perustettiin, ja varsinkin viimeiset 30 vuotta, mutta eikä se mihinkään kuole. Mutta se, että jos keskusta niinku kuolisi pois, niin olisahan se niinku, ei pelkästään sen takia, että meillä politiikan toimittajilla olisi tosi tylsää, mutta olisahan se myös, niinku, olisahan se myös niinku Suomen kannalta tosi ongelmallista. Että kyllähän tämä niinku, siis tavallaan keskipuolueet, ja nyt mä puhun niinku vaan keskustasta, vaan ylipäätään se demarit on tämmöinen keskipuolue, se on niinku tässä spektrin keskellä toimiva puolue, vähän siellä vasemmalla laidalla, ja kokoomus on perinteisesti ollut niinku myöskin keskellä keskusta-oikeistolainen puolue. Että se keskusta on ollut, niinku, ei puoluekeskusta, vaan poliittisen spektrin keskikenttä on ollut iso, ja se on mahdollistanut sen, että demarit ja kokoomus on voinut olla hallituksessa, koska ne kumminkin ei ne niin kauhean kaukana ole toisistaan siellä poliittisella keskikentällä. Ja keskusta sitten tietysti, kun se nyt on siellä joka tapauksessa. Nythän näyttää, että se keskusta niin kuin, ei vaan kepun kuoleman takia, mitä ei mun mielestä tapahdu, mutta keskusta näivettyy, demarit vetää vasemmalle, kokoomus vetää oikealle ja se keskusta niin kuin tyhjenee. Ja sen tuloksena on sitten ne kaksi blokkia. Sitten polarisaatio. Megatrendi, joka tapahtuu kaikkialla. Ja mä en tiedä, onko se niin kuin mitenkään hyvä tähän. Hyvä Suomelle. Mä väitän, että tämä itse asiassa liittyy siihen samaan asiaan, mistä mä sanoin. Läntisissä maissa informaatioympäristö on aina ollut vapaampi. Ja siitä johtuen, mitä lännempänä maa on, niin sitä enemmän se on ollut aina polarisoitunut. Ääriesimerkkinä Yhdysvallat, toisena esimerkkinä Britannia. Ja jossa on siis, jotka on ollut urbaaneja, ja sille aikana ennen internetiä urbaanius oli niin kuin informaatioympäristön rikkauden tae. Ja sillä tavalla sitten jotenkin se informaatioympäristön vapaus tuottaa sitä polarisaatiota, semmoista kerääntymistä tiettyjä napoja ympärille. Ja sitten meillä idässä taas ei ole tämmöistä ollut, informaatioympäristö on ollut dempattu, niin sitten se polarisaatio tapahtuu vasta nyt internet-aikana. Niin, mutta musta aina, että jos puhutaan jenkkien kaksipuoluejärjestelmästä, niin onhan se, niin kuin niiden puolueiden sisällä on niin, kuin niin monta erilaista fraktiota, että siellä on niin kuin demokraattien sisällä on niin kuin Bernie Sanders on niin kuin vasemmistoliitosta varmaan vasemmalla, tai en tiedä sentään, mutta vasemmistoliitto. Ja sitten taas demokraattisen puolueen oikealla, että on oikealla kokoomuksesta. Että kyllähän se niin kuin kirjo on tosi iso, ja ne valtataistelut käydään siellä puolueen sisällä. Kyllä, mutta sitten jos ajatellaan, että nämä, miten paljon enemmän valtaa pystytään kuitenkin käyttämään siinä tapauksessa, että sä et ole joku hikinen vasemmistoliitto, vaan sä oot kuitenkin, vaikka sä oot Bernie Sanders, niin sä oot demokraatti, ja sä käytät niin kuin demokraateille suotua valtaa. Mutta, niin kuin, mutta Bernie Sanders ei kuitenkaan pääse käyttämään sitä valtaa. Niin, mutta demokraatit käyttää Bernie Sandersin valtaa, mikä on se pointti, että se, niin kuin, se leka on paljon isompi. No Bernie Sanders on ainoa keino, koettaa saada sitä puoluetta siirrettyä sinne omaan suuntaansa pikkusen. Mutta se pitää sanoa, että tämä blokkiutuminen olisi Suomessa tosi iso muutos, koska käytännössä se tarkoittaisi sitä, ainakin nykyisillä voimasuhteilla, Suomihan on aika niin kuin porvarillinen maa siinä mielessä, että vasemmistopuolueilla on selkeä vähemmistö eduskunnassa. Ja jos keskustakaan ei enää pystyisi näiden vasemmistopuolueiden kanssa ikään kuin olla samassa toimintakykyisessä hallituksessa, niin kuin tällä riskejähän tässä nyt on pyöritelty, niin sehän johtaisi käytännössä siihen, että olisi vaan tällä hetkellä vain yksi niin kuin koalitio, yksi blokki, joka voisi Suomessa olla vallassa. Eli se olisi niin kuin kokoomus, keskusta, perussuomalaiset, RKP. Mutta mä en jotenkin ajattele, että keskusta on mitenkään, niinku, että se on nykyisten poliittisten jakolinjojen keskellä. Se mun mielestä ei ole, vaan se on oikealla. Se on musta vähän eri asia, mutta onhan tämä vielä tässä keskikentän katoamisesta, nyt kun vihreät on siirtynyt tosi paljon vasemmalle, ja vihreäthän on perinteisesti ollut myös hyvin keskellä, että sillähän on ollut hyvin markkinatalousmyönteisiä ja oikeistolaisia näkemyksiä ja myös kriittinen suhtautuminen AY-liikkeeseen ja sitten samaan aikaan jossain asiassa ollaan aika vasemmalla. Mutta vihreät on siirtynyt vasemmalle. Että nyt siellä keskikentällä ei ole enää kuin iso ja ylväs RKP. Ja kun siitä tulee uusi valtakeskittymä. Ja kun tähän saakka sen tavallaan sen erilaisten yhdistelmien syntymisen on mahdollistunut ja sinetöinyt se, että suurin puolue käytännössä aina muodostaa hallituksen. Eli jos demarit on suurin puolue, niin kyllä ne sen hallituksen sitten muodostaa. Mutta voisiko tulevaisuudessa käydäkin niin, että vaikka demarit olisi vaaleissa suurin puolue, mutta vasemmistoblokki on vähemmistössä, niin hallitusta ei saataisi muodostettua siihen, vaan syntyisi uusi käytäntö, jossa se oikeistoblokki kuitenkin muodostaisi sen hallituksen. Tämä olisi se niin kuin tosi iso muutos, mitä myös demareissakin pelätään. Niin, mutta olisiko toi lähempänä totuutta? Et, niin kuin, et olisiko toi oikeasti enemmän sitä, että mitä kansa haluaa? Niin. Hyvä kysymys, tietysti.
onhan tällä hetkellä eduskunnassa, niin olisiko niin punavihreällä vasemmistolla, niin alle 40%, niin on 30 jotain. Mm. Mm. Ja mä en tarkoita, että tuo, eihän toi automaattisesti tarkoita, että jos meillä olisi blokkivaalit, että sitten tämä blokki, joka nyt ei blokkivaali aikana saisi enemmän ääniä, niin tämä blokki automaattisesti aina voittaisi. Vaan sitten, jos meillä olisi rehellisesti blokkivaalit, niin sitten ihmiset arvioisivat sitä eri tavalla ja ne saattaisi äänestää eri tavalla. Se on ihan mahdollista. Joo, mennään. Mutta sanoin sen, että blokkivaaleissa on myös ehkä se etu, että silloinhan se blokki kirjoittaa sen hallitusohjelman etukäteen käytännössä. Et silloin siinä äänestäjä pääsee valitsemaan kopissa, että haluanko mä tuommoisen hallitusohjelman vai tällaisen. Niin. Se tehdään vasta sitten vaalien jälkeen. Ei toikaan niin kuin huonolta kuulosti. Okei, me ei puhuttu turpeesta mitään.